kaikille! Nyt me vaan huetaan. Te kysytte multa vähän näitä kysymyksiä. Näitä täällä IG:ssä. Nyt mä aion sitten vastata niihin tällä videolla. Joo, mennään sitten vaan videoon. Eli eka on tällaiselta Elli-Iris. Onko sulla sisaruksia? Joo, mulla on iso sisko ja isoveli. Sitten on Kata-Val, Joona vs Katariina. Mä en itse asiassa tiedä, ehkä Katariina. Tästä semmalta mikä on sun tyhmin ilme? No, en mä tiedä, varmaan joku ihme irvistys tai joku. Sitten taas toi Elli-Iris. Oletko sieni? Mä en oo sieni. Toi on outo kysymys. En ole sieni. Mansikkapeitto, lempi vs tuoksu. En mä tiedä, joku hyvä vaan. En mä tiedä. No kaikki on hyviä. Sitten vaihdatko petsejä ja kuinka usein teet videoita? Tää on siis Lotta _Lotte. Vaihdatko petsejä? No, mä en vaihda petseitä. Voimme vaihtaa ehkä joskus petsejä. Mä ehkä vaihdan petsejä, mutta en mä nyt vielä vaihda. Mutta kyllä mä vaihdan silti petsejä. Ja sit se toinen oli kuinka usein teet videoita. No, se yleensä riippuu siitä, että milloin mulla on aikaa ja milloin mä ei ja milloin mulla tekee mieli. Mä en tiedä. Ehkä kerran viiva 3 kertaa viikossa ehkä. Jotain semmoista. Sitten on kissat.on.se.juttu. Mitä teet tällä hetkellä ja oletko peruna? En ole peruna ja mä teen tällä hetkellä tätä Q&Ata. Sitten milla.lpss. Lempieläin. Mun lempieläin on ehkä, mä tiedän, kissa tai koira. Ehkä koira. Mäyräkoira vai seisova kissa? Toi oli siis siltä samalta milla.lpss. En mä tiedä. Molemmat on tosi kivoja, mutta sori, tuo menee joku ambulanssi tai joku. Molemmat on tosi kivoja, mut ehkä seisova kissa. Sit Roosa LPS Fani. Voitko seurata mua? Voin seurata. Sieltä taas. Ja voitko tehdä kaikki Petsini videot? No kai mä voin. Ja onko sulla sattumaisin sellaista puoupetsi? Ei ole. En tiedä mikä on joku puoupetsi. Sitten joku kato mun kuvat. Katson. Sitten tää on pieni alaviima. Mustikka vs mansikka. Mansikka mut pienenä niinku mansikka ihan sellaisen metsämarjana ja isona mustikka. Niinku sillä. Sitten on vielä yksi kysymys täällä. Eli miten monta niistä tunnet? Mä en tunne yhtään nimisiä paitsi mut. Ja ton joka kirjoitti ton. Mutta tää ei ollut kyllä mun Q&A-kysymys, mutta mä päätin laittaa, koska mulla oli aika vähän niitä. Mutta se oli siis viimeinen, jotenka ei mulla sitten muuta ollut. Ja nähdään sitten ensi videossa, joka tulee joskus, kun mä en tehdä sen. No, bye.
Selatkaa ja painakaa peukut ylös. Ja nähdään ensi videossa. Moikka!